No niin! No niin. Ole hyvä! Kiitos! Hei hei! Hei hei! Bye bye! Hei hei! Kiitos! Hyvä pääsiäistä! Oh. Hei! Me saamme taki! Oli hyvä. No niin, kiitos. Hei hei! Hei hei! Virvan varvan tuoreks terveks tulevaks vuoreks. Vitsa sulle, palkka mulle. Kijk, die doet het niet. Nou, leuk. Piet en Rome zijn niet thuis. Nu gaan we naar Moemi. Ja pleikkoriääni. Nu gaan we Arskaan bouwen. Pijnen weer bouwen. No ne. Pikkumuna. No joku. Pikkumuna jättimuna. Kiitos. Pikkumuna jättimuna. Ootteko monta paikkaa kiertänyt? Ei. Ei vielä. Tää on niinku harjoituspaikka. Hyvä. Me ollaan kokeiltu jo Rita ja Raimu, mun ei ollut kotona. Älä. Joo joo. Sulla on muuta kengät väärin jaloissa, mutta onko molemmat kengät? Hitto viekö? Eikä haittaa mitään, ihan oikein. Ai, moet je tak geven dan? Ai niin se, joo, hyvä, kiitos. Kiitos. Hei hei! Moi moi! Ja hyvää pääsiäistä! Kiitos samoin, hei hei! Hyvää pääsiäistä, heippa! Ik ga het twee keer dezelfde ding. Het gaat goed! Stilvallen is heel erg leuk! Oh, leuker dan je dacht. Misschien? Hoe ga je het nu al eten? We gaan nu Pauli, Ouna, Mika en Alex weer bouwen. Deze.
Vertel nog maar een keer, een paar keer. Mooi. Mita Sten. Tot ze ziet aan. De veerpolitie, jongens. Oottepa te tehnyt hienoksi itseäni, kiitos. Nyt on kuule suklaamatta väliksi, mutta tässä on sulle. Ja tässä on sulle. Noniin. Mikä vaan voi kriisiä? €2. Nou, vertel, wat hebben jullie gehad? We kregen €2. Allebei? Ja. Zo, lekker zeg. Nou gaan we. Nu gaan we samen met Tappie weer pauwen. Ook een regel. Meillä on kassi. Tää on sulle, tällä tytön näköinen. Tää on sulle tämä. Ja sit mä ostin ne isoille pojillekin. Tässä, ei kun tästä, tää on sitten tota, nää on noille Mikaelille ja... Pitäskö ne laittaa joku pussiin? Ja sit mä annan tarjoan teille karkki ja muuta. Mä otan pieni pussi. Ei vaan. Mä Mikael näälleks so. Ouk? Niin. Hei papa. Se käy ja pelsimuun. Jaa. Laitetaan tota ne tässä sitten tässä syy. Mä voivat vaatii paljon karkeja. Ei missä sitten? Tämä annan sulle nyt. Mä laitan tän teidän poikien tänne. Mä panen. Ei nyt varmaan tuu, kun mie en ostanut kuin teille munat. Mä ajattelin, että tota... Voi jesta, en pääse aukeaa tolle. Laitetaan niiden, nää on niille. Mä ajattelin, että täytyy niille. Mä laitan täällä. Joo, se on sun se sininen sitten. Tässä on yksi pussi vielä. Sitten tästä saatte tota, niin ottaa kantaa. En mie kokonaan sitten. Otat vaan tästä näin. Tarvitset ottaa kaksi. Aivan. Tässä on sitten tällaista toisenlaista. Tää hedelmäkarkki. Siellä varmaan voit syö hedelmä. Otit sen. Tonne. Sinne hedelmäkarkki. Niin. Hyvä. Joo. Sieltä sit syöt niitä. Ja Tarja papalle kiitos. Tuolla pannaan sillekin. No niin. Hyvä. Kiitos. Kiva kun kävitte. Kiitos. Kiitos. Hyvä pääsiäistä. Hyvä pääsiäistä. Tää voi käyttää sitä. Joo, siellä varmaan linnut on ollut. Menette sitä nyt johonkin muualle. Joo. Mille joudun se. Se on ihan tuolla lähellä. Aivan. Niin on. Se on tuolla päin. Hieno ilma. Niin. Ai että sieltä hienon näkö. Tää molemmat ootte hienot. On kun vahta hieno. On. Sulla on kasvanut tommonen. Ei, se ei oo oikee. Ja Eevan on tullut nää pisamat. Aurinko tekee. Ne on kaikki on vaan piirretty. Niin, kyllä mä tiedän. Hei, papa. Tää veu jäi uuken peikäst nuk. No niin, heippa. Heippa. Ja papa veu jäi uuken peikäst nuk. Vekaan nyt mun mieen uukki virpoua. Entäs kutsuja? Ja. Belle en Bonke.
Tässä ei enää tiedä. Pieniä noitia, kaksi pientä. Tulkaa sisään vaan. Daniel ja Eeva. Katsokaa miten sulla on. Hänen aika, mitä täältä? Virvon varvon kuoreks, terveks, tulevaks vuodeks, vitsa sulle, palkka mulle. Antakaa vaan yksi vitsa, niin toisen säästyy sit muualle paikalla joukko. Mulle mummille riittää yksi vitsi. Käytäisitkö te lehtoon? Oletteko Salmeen käynyt virpomassa? Joo, mä käytin äsken. Hei, voiko ukille vaikka antaa? Ei kun älkää antako, kato, antakaa vieraille. Saatte jotain palkkaa. Mummi antaa. Käykää Lehtosessa, että se varttuu. Mummi antaa teille palkka. Käykää Lehtosessa. Papa, ei niissä ole nuhu varmuun mennä. Anna pussinille, mitkä ne saa laitettua. Nää kai niin jää fasaua, mutta kun muutti kamera bedienen. Onko teillä joku pussi tai joku? Joo. Onko? Kiitos. Tossa. Käykää Lehtosen setä ja täti virpomassa. Kiitos. Ei vaan ihan pikku noidan näköinen. Ja sinä olet ihan... Mä oon vielä pienempi kuin Eeva. Olet pienempi jo. Käykää Lehtosen setä virpomassa kanssa. Se on pieni pelho. Ja täti. Eihän mä oon taikuri. Joo, heippa. Heippa. Nähdään. Hyvää pääsiäistä. Hyvää pääsiäistä. Nähdään huomenna. Sen nimi se Myyrä Virpolle. Onko tää toi? Tää on toi. Ai toi. Ai tää on hieno pikku myös vielä. Tässä on treijöllä. Die hoofddeur. Ja dat trappetje. Terve! Tule sisälle sinäkin. No. Täällä on oikein. Ja sen tulee virkoja tuot. Voi teille. Nyt saa tuottaa valokuvaa. Tunnetaanko ne jät? Tunnetaanko sinut? Tunnetaanko me naapurin? Ja tuolla on meidän mummola. No niin. Sieltä näkyy hyvin sinne. Joo, ja sinulla on komiat viiksetkin ja sinussa on tullut tuhkarokko, kun on näppyli. Ihan selvästi. No niin. Joo. Otetaan se vähän valokuvia. Ai tuota, että molemmat ovat. No niin. Ja liiku. No niin, ai sinne ulossa. Ja. Virvon varvon tuoreks terveks tulevaks vuodeks vitsa sulle, palkka mulle. No niin, aha. Nyt se oli hyvä. Sietosta. Joo, mieltämme. Kiitos. Mie annan teille tuolta varttukan. Istetään jossain aikaa. Niin käykää. Hei, siellä kuulemma soitat pienoa. Niin, siellä lupasit nyt, soittaa. Nyt siellä saat kohta soittaa. Hei, kun otetaan amit ensin. Nyt alkaa kohta soittaa. Niin, joo. Soitat siekin. No kyllä vähän. No niin, sitten kuulee molemmat. Kohta. Mähän voin soittaa kitaraa. Osaat sä se kitaraa? Jää. No sitten on kaikki. Pää, sit ottaa. Voiko minä ottaa näitä? Saat ottaa sen, jos sinä haluat. Tällaisia vaikka. Ihan ilmaiseksi. Ihan ilmaiseksi. Aivan niin. No ota siihen, ota siihen sitten jotain. Siinä on samanlainen kuin. Otat se semmoista. Ja otat se tänkin. Et se tykkää. Sitten mä annan tästä. Sitten mä annan sulle ja sitten tuolle toiselle vielä. Ole hyvä. Mä voin pitää sitkin. Voit siihen pitää. Voitte jo putoa. Istukaa, ei sen aikaan. Se lupaa soittaa meille. Joo, nyt saakaa soittaa. Käy istumaan vaan sinäkin. Joo, tässä. Minne nää?